Tervetuloa katsomaan Marin kässäpäiviksen jaksoa numero 47. Mä oon Mari ja tää on mun käsityöaiheinen videopodcast. Tänään kun kuvaan on keskiviikko 22. marraskuuta. Toivottavasti saan tämän päivän aikana tämän jakson myös teille katsottavaksi sinne YouTubeen. Edellisen kerran kuvasin vähän alle viikko sitten, tai se jakso tuli julki viime torstaina. Sen kuvasin lähinnä sen takia, että halusin kuvata ajallansa mun hyviskaliin, eli hyväntekeväisyys Knit Alongin yhteisneulonnan kuukausiarvonnan, joka on aina kuukauden 15. päivä. Niin halusin kuvata sen arvonnan ajallansa ja sitten kuvasin sen ympärille vähän muuta asiaa, mutta siinä viime jaksossa ei ollut paljon mitään varsinaista käsityöasiaa. Tällä kertaa on sitten vähän perinteisempi sisältö ja ihan niitä käsitöitäkin näkyvissä. Ja aiheet, mistä puhun tänään, niin meni tuossa alkupimpotuksen aikana. En niistä sano sen enempää. Kiva, kun oot tullut katsomaan. Toivottavasti viihdyt. Jos tykkäät, niin tämän videon alta saa painaa peukkua. Siitä voi myös tilata tämän mun kanavan, jos et ole vielä tilaaja. Ja siihen voi myös kommentoida. Ja kommentoida voi monessa muussakin paikassa. Ravelryssä, joko suomalaiset podcastit-ryhmässä tai Marin kässäpäivis-ryhmässä. Facebookissakin on kaksi mahdollisuutta. Marin kässäpäivis-sivu tai suomalaiset neule podcastit-ryhmä. Mun blogissa voi kommentoida, kun tämän sitten aikanaansa linkitän tämän jakson sinne. Ja sitten voi lähettää mailia tai Ravelryssä yksityisviestiä. Ja tuohon alle tulee kaikki linkit, mistä mut somessa löytää ja muutenkin kaikki käsityöohjeet ja muut asiat, mistä tässä jaksossa puhun. Ja se sama linkkilista tulee sitten myös Ravelry-Marin kässäpäivisryhmään ja sinne mun blogiin, joka siis sekin oli Marin kässäpäivis nimeltään, jos se vielä sanonut. Kiitos kaikille kommentoijille. Palautetta on aina mukava saada, varsinkin jos on positiivista palautetta, mutta myös sen takia, että niistä kommenteista saa aina uusia ideoita. Ihan siis, että mitä näissä jaksoissa voisi puhua, tai mitä käsitöitä voisi tehdä, tai mihin tempauksiin osallistua, mutta myös ideoita siihen, että mitä voisi itse järjestää jotain tempauksia tai muita juttuja. Joten kiitos niistä, kommentit on aina tosi tärkeitä ja koitan kaikkiin kommentteihin vastata, tuli ne sitten missä tahansa. Että eniten varmaan siellä mun Ravelry-ryhmässä tulee kommenttia, mutta myös Facebookissa osa kommentoijia. Kiitos niistä ihan joka ikisestä. Mutta mennään pidemmittä puheitta varsinaiseen asiaan ja aloitetaan valmistuneista töistä. Mä oon kerrankin tehnyt keskeneräisiä käsitöitä melkeinpä järjestelmällisesti valmiiksi. En oo aloittanut kauhealla innolla uusia töitä, vaan koittanut tehdä keskeneräiset ensin valmiiksi. Ja aloitetaan vaikka näistä, mikä on mun mielestä ollut pisimpään kesken, eli meerisukat mulle itselle, ja nämä on tässä tosi pitkät. Toki niistä käytössä sitten menee tästä pituudesta leveyteen, mutta nyt kun mä oon ne kastellut, niin ne on kyllä sen kastelun jälkeen varsinaiset peppipitkät ossusukat. Mutta siis näissä on mallina, mitäs nyt vaikka käteen tää sukka, niin näkee vähän paremmin. Mallina on siis meerisukka, joka on mun mummun sukkamalli. Mä oon kirjoittanut siitä Ulla Nettineule-lehteen ohjeen mummojemme neuleet teemanumeroon. Eli se on sain kahden kerroksen simppeli pitsineule. Ja sitten näissä on kantapää tehty mukaillen Koukuttajan kootut podcastin Marikan jälkijättöinen kantapääohjetta. Ja varressa on sitten toi, mikä siellä näkyy, joku karva. Siis joustimen noi oikeat silmukat on neulottu kiertäen. Mä tykkään siitä, miltä näyttää toi joustin, kun siinä on oikeat silmukat neulottu kiertäen. Ja mun mielestä se on napakampi sillaite, mutta emme ihan kauheasti sitä tykkää. Tai kierrättyjä silmukoita neuloon. Mutta silti sen aika moniin sukkiin teen, koska mä sitten tykkään. Ja näissä oli siis lankoina toi raidottu, vaan oli se Supervos-lankaa, minkä mä sain
alkukesästä mun kaverilta semmoisessa vaihdossa, mitä tehtiin ihan keskenämme. Sitten toi musta, mitä on ihan kärjessä, kantapäässä ja täällä resorissa, niin se on faabelia. Kaiken kaikkiaan näihin meni lankaa 120 grammaa, eli tää raidottuva lanka meni aika tarkkaan loppuun. Mä olin sen heti alun perin jakanut kahtia sen kerran, ja sitten täällä ihan lopussa vielä säädin, että sain noi lähestulkoon samanlaisiksi nämä kohdat. Ihan pikkasen siellä on eroa, mutta sain langan aika tarkkaan käytettyä loppuun, siitä ei montaa metriä jäänyt. Ja näillä voin sitten osallistua useampaan kaliin, nyt täytyy luntata. Eli palasia arjestamme Riikan järjestämään sukkakaliin tietysti. Sitten Heidin Neulehöpinät podcastin syksyn satoa kaliin. Perinneneulekaliin, jonka järjestää Lankatarha, koska mummo sukkaohjeen voi perinneneuleiksi laskea. Mä siellä perinneneulekalin keskusteluissa joskus alkusyksystä pohdin, että kun mä teen aika paljon tällä mersukkien mallilla, että on se vähän tylsää sitten laittaa perinnekaliin se mummo sukkamalli, mutta siellä oltiin sitä mieltä, että nimenomaan se mummo sukkamalli on perinneneule, joka siihen kaliin kuuluu, niin laitan nämä kyllä sinne. Ja sitten nämä menee vielä Maikin Kontti podcastin UFO-kaliin, koska ne on aloitettu ennen kuin se UFO-kal alkoi. Mä oon aloittanut nämä, ja se ollut elokuun ihan viimeinen päivä, niin toisiksi viimeinen päivä. Eli muutaman kuukauden näitä nyt kuitenkin teinkin. Kivat sukat nyt pääsevät käyttöön, kunhan ensin otan kuvat näistä. Sitten mä voisin näyttää vaikka tämän huivin välissä. Tähän liittyy, tämä on siis siihen Beach Along Kaliin, jonka järjestää Strobes Crochet Corner, missä piti inspiroitua jostakin rantakuvasta ja tehdä sitten sen kuvan väreillä jokin käsityö. Ja mun kuva on tuon näköinen, eli se on tuosta meidän lähirannasta otettu. Tää taisi olla joku juhannus, kun olen sen kuvan ottanut. Ja mä oon noita lankoja näyttänyt aikaisemmin, että millaiset langat siihen valitsin. Ja nyt sitten viikonloppuna tein tämän huivin valmiiksi. Tästä tuli aika iso. Kun en halunnut tietysti karsia noista raidoista, halusin, että ne toistuu samanlailla kuin tuossa inspiraation lähteenä olleessa kuvassa, niin ne on nyt vähän turhan leveitä yksittäiset raidat. Ne olisi voinut ehkä, no sitten taas jos mä olisin jättänyt ne pari kerrosta kapeammiksi, niin sitten ehkä ei olisi tullut tarpeeksi iso huivi, mutta tuolla lopussa varsinkin sitten vähän aloin säätämään. Ensinnäkin sen takia, että katsotaan näkyisikö se. Toi lanka, mikä on tuommoinen vaaleanpunainen, sitä oli vain yksi kerran se loppu. Niin tämä viimeinen vaaleanpunainen raita on pari kerrasta kapeampi ja jouduin sijoittamaan sitten toista suurin piirtein samansävyistä lankaa käyttöön. Se on vähän enemmän tuommoinen persikkasävyinen, mitä jouduin ottaan käyttöön. Ja sitten mulla taas toi viimeinen sininen raitakin olla kapeampi. Joo, tuo ihan reunassa. Mulla loppu ensimmäinen sininen kerä, niin päätin sitten, että teen sitten viimeisestä sinisestä raidasta kapeamman. Sitä lankaa olisi kyllä ollut, mutta kun tää nyt muutenkin näytti tulevan niin isoksi tää huivi, niin jätin sitten sieltä kerroksia pois ja samaten se ihan viimeinen reunakerros, tai siis viimeinen reunaraita, tämä tumma, niin sekin lanka loppu, niin neuloin sitten sen verran, kun sitä lankaa riitti, ja sitäkin taisin joutua vähän jatkaan jo. Eikö se riitti ihan, sitten jäi ehkä metri. Mutta mun mielestä nämä nyt
aika kivasti toistaa ton kuvan värejä. Toki toi on aika hyvin erottuva toi tumma raita tuolla keskellä. Mutta mä koitan tähän huivin mukaan tulostaa tosta inspiraation lähteenä olleesta kuvasta semmoisen pienen kortin, niin näkee sitten, että mistä tää on innoituksensa saanut. Ja tää oli siis enimmäkseen tämmöisiä mohair-lankoja, ja siellä on ihan sileitä raitoja aina noilla kuvan inspiroimilla väreillä, ja sitten aina raitojen välissä yksi kerros nurin. Tänne vähän erottuu toisistaan ja toisaalta sitten vähän myös sekoittuu toisiinsa, että se menee pikkasen tonne aina seuraavan kerroksen puolelle sitten sen nurjan raidan ansiosta. Ja tästä tosiaan tuli aika iso. Tää on varmaan pari metriä tän yläreunan mitta. Ja tän menossa lahjaksi. Tai lahjatukseen. Koska mä en tän värisellä huivella mitään tee itse. Ja mä ajattelin, että tää voisi olla kiva jossain lämmikkeenä. Niin tää menee erään yhdistyksen joulupaketissa jollekin yksinäiselle mummolle. Ja senkin takia tämä piti nyt kiirehtiä valmiiksi, koska mä toimitan siihen joulupakettikeräykseen tämän viikon loppupuolella neuleita. Tai pääsen itsekin kokoamaan niitä paketteja, niin senkin takia tämä piti ahkeroida valmiiksi, että tämä ehtii siihen joulupakettikeräykseen. Ja tällä siis voin osallistua siihen Beach Along -galiin, joka oli siis Strobes Crochet Corner -podcastin järjestämä syksyn satoa -galiin, mun omaan hyviskaliin, koska tää menee hyvän tekeväisyyteen, ja sitten tuin kutoman lahjat ajoissa -galiin, koska tää on tosiaan menossa joulupakettiin. Sitten voitais katsoa näitä lapasia, mitkä kans on ollut aika pitkään kesken. Sitten laitetaan vaikka käteen nää, niin näkyy paremmin. Eli koska haluan osallistua kaikkiin mahdollisiin kaleihin, niin mun piti aloittaa jotain kirjoneuletta, vaikka mä en ole yhtään kirjoneuleen ystävä, enkä sitä mielestäni oikein osaa. Mä oon joskus osannut, mä löysin just kaappien kätköistä neulepuseron, joka on kokonaan kirjoneuletta, semmonen norjalaisneuletyyppinen. Ja mä oon tehnyt sen joskus lukioaikoina tai heti lukion jälkeen. Niin silloin mä oon ilmeisesti osannut tehdä kirjoneuletta, koska mä oon jaksanut tehdä puserollisen kirjoneuletta, ja sit se on vielä semmonen varmaan sitten ollut jotain 90-luvun alkua, tai joka tapauksessa neulemuoti on ollut melkoisen löysän mallista, että se on aika iso se pusero. Eli semmoisen on jaksanut tehdä, mutta nyt lapasetkin tuntui vähän liian vaativilta tehdä kirjoneuleella. Ja tämähän on siis mahdollisimman simppeli kirjoneule, siinä on 3 silmukan levyisiä ja korkuisia ruutuja. Ja toisessa, se oli varmaan tämä, tässä mulla oli langanohjain käytössä. Mä ajattelin, että jos se helpottaisi kirjaneuleen tekemistä, sitten kun tän aloitin, niin olin unohtanut ottaa se langanohjaimen mukaan. Enkä mä nyt tiedä, onko näissä suurtakaan eroa. Sitten mä oon nyt nämä kastellut ja pingottanut aika huolellisesti, että nämä tasottu paljon siitä, mitä nämä oli, mutta kyllä nämä aika kauhean näköiset oli silloin suoraan puikolta otettuna. Että nyt ne on aika hyvin tasottunut, kyllä siellä näkyy sitä. Että varsinkin tuossa on ollut puikon vaihtumiskohta, niin se kiristää. Mutta koska haluan osallistua kaikkiin kaleihin, niin piti tehdä jotain kirjoneuletta, koska on useampikin kirjoneule kalmenossa. Ja näiden langat on tämmönen siis vaaleampi vihreä ja tummempi vihreä. Ja mä oon nyt pähkäillyt, että mistä nämä on ostettu ja kenen lankoja nämä on. Koska mä muistelin, että nämä on ostettu messuilta ja nämä on kasvivärjättyä suomalaista villaa. Ja mä nyt oon muistellut, että mun mielestä nämä on riihivillan lankoja, mutta sitten on niin kauan aikaa, kun nämä on ostettu, että ihan 100-prosenttisen varma en ole. Mutta sen mä muistan, että nämä oli kasvivärjättyjä ja että nämä oli suomalaista villaa. Eli näillä lapasilla on varsinaiset kalrohmut,
voin osallistua näillä muistaakseni 8 eri kaliin. Eli ensinnäkin käsiasiakaliin, joka on Nasukatin neulennurkan järjestämä. Sitten tietysti siihen syksyn satoa kaliin. Ja kahteen eri kirjoneelle kaliin, eli Memman puikkoilut. Hänellä on kirjoneelle kal, ja sitten on sillä Basic Stitch Knitting podcastilla on kirjoneelle kal. Perinneneolle kaliin, koska tämä malli on siitä sataa kansan omaista kuviokudin mallia kirjasta. Ja koska malli on kirjasta, niin voin osallistua myös kirjastokaliin. Eli perinnekal oli siis Lankatarhan järjestämä ja kirjastokali, jos on neuleet podcastin järjestämä. Ja koska tämä on suomalaista villaa, voin osallistua Elinan villapaitapelin Suomi-lankakaliin. Ja koska tämä on kasvivärjätty, niin voin osallistua Nonnu Neulojan ja Kurjen Marian kasvivärikaliin. Kunhan nyt saisin nostatettua kuvat, niin pääsisin osallistumaan näihin kaikkiin kaleihin. Sitten on vielä yksi pienempi työ. Tätä oli silloin, kun viimeksi tätä on näyttänyt, tätä oli ihan muutama kerros tehtynä. Eli tein taas sytobaskerin toisessa jaksossa. Mulla oli semmoinen, muistaakseni toisessa jaksossa, semmoinen liilasävyinen baskeri, mikä oli ihan siis samalla mallilla ja tätä samaa lankaa. Tää on Alisen joku puuvilla akryylilanka. Nyt en muista sen nimeä. Mutta ostin tätä lankaa, kun oli pakko saada tehtyä joku liilasävyinen työ. Ja sitten siinä langassa on myös tuommoisia vihreitä kohtia, niin tähän baskeriin tuli enemmän sitten niitä vihreitä kohtia. Ja tämä sitten taas menee syksyn satoa kaliin, sitokaliin ja mun omaan hyviskaliin, koska tämmössä sitomyssykeräykseen. Ja siinä olikin valmistuneet. Mulla piti olla yksi valmistunut lisää, mutta se on vielä sen verran kesken, että näytän sen vasta tuossa keskeneräisissä. Keskeneräinen, jonka luulin, että saisin tässä jaksossa esitellä jo valmiina, niin on vielä tässä. Tästä puuttuu päättelykerros, eli tää on taas se mun Leislerehuivi. Tätä on näyttänyt, kun tää oli aika lailla alkutekijöissään. Tää on siis Lidlissä myytyä sukkalankaa. Tämmönen tosi kiva, tämmöstä harmaata ja paria punertavaa sävyä ja valkosta. Eli tämän näköinen on ollut se vyöte. Ja tätä nyt on vielä jonkun verran jäljellä, mutta tuohon päättelyyn menee muistaakseni 20-30 metriä lankaa, että sitä ihan kauheasti sitten loppujen lopuksi jää. Mutta tämä mun piti tosiaan eilisiltana päätellä. Tässä on muuten ihan kaikki valmiina, mutta sitten aloitin toista kesken eräistä, niin tämä sitten jäi, koska se päättely kestää aika kauan. Tässä on tuo loppuun se röyhelö, niin siinä on aika monta sataa silmukkaa pääteltävänä. Se ihan viimeinen kerros kestää aika kauan. Mutta eiköhän tämä valmistu. Koitan vaikka tänään sen päätellä, niin saan sen pois. Mutta syy siihen, että toi huivi ei ole valmis, on se, että aloin miettiä, mitä mä neulon tämän kuun Tour de Sweater-haasteeseen. Mulla oli tarkoitus neuloa se pieni luotolainen Lessuvun uusimmalle jäsenelle, mutta sitten mä aloin miettiä, että kun mä nyt sitä kuitenkaan tein ihan niin pienessä koossa, että voisin antaa sitä nyt ensi keväänä yksivuotislahjaksi, että mä neulon sen vasta joskus myöhemmin. Voi olla, että neulon sen tämän Tour de Sweaterin aikana joka tapauksessa, mutta en nyt ainakaan vielä neulo sitä, että mä haluan neuloa jotain, minkä voin antaa tässä lähiaikoina lahjaksi. Ja koska Tour de Sweateriin käy kaikki, missä on hiat tai hian aukot, niin ajattelinkin neuloa mekon.
Ja mekko menee todennäköisesti sitten synttärilahjaksi, eli ne on siinä helmikuun puolivälin paikkeilla on synttärit, niin ajattelin, että silloin olisi ihan sopiva antaa tämmöinen mekkolahjaksi. Ja löysin Ravelrystä ilmaisohjeen Violet Dress Violet. Katsotaan, osaanko mä näyttää sitä. Joo. Eli se neulotaan yhtenä kappaleena. Ensin neulotaan toi kaula-aukon aina oikeeta kaitalle. Sitten neulotaan vähän matkaa etu- ja takakappaleita erikseen ja sitten yhdistetään ne silmukat. Ja mulla oli tarkoitus aloittaa tää ihan eri langasta, sekin varmaan olisi riittänyt, mutta sitten vaihdoinkin tämmöiseen lankaan, jota on alun perin ostanut ihan muuta tarkoitusta varten. Tätä myytiin halvalla Piikkopirrassa joskus, näin Katia Pimakotton. Ja tuommoinen ruskea sävy. Tämä on ihan 100% puuvillaa, ei ole merseroitu. Vähän tietysti pelkään, että nukkaantuuko tämä tai tuleeko siitä tuommoista, irtoako siitä tuota höytyvää. Mutta kyllä tämä neuloissa tuntuu ihan kivalta. Ja itse asiassa nyt kun olen opiskellut materiaalitietoutta opiskelujeni takia, niin mulle selvisi, että tämä Pimakotton Pima on joku tämmöinen vähän laadukkaampi puuvilla laatu, eli ihan hyvälaatuista tämän pitäisi olla. Mutta tätä tosiaan aloin eilen illalla neuloon, kun löysin ton ohjeen. Ja tällä hetkellä se on tämmönen härveli. Siinä olisi neulottu toi pääntien kaitale pyöräneuleena, mutta siinä olisi silloin pitänyt tehdä aina joka toinen kerros oikea, joka toinen kerros nurin. Mä en tykkää semmoisessa neuloa nurjaa, vaikka muuten ei nurjan neulominen häiritse, mutta mä neuloin ensin sen pääntiekaitaleen tasona ja sitten siitä eroteltiin tää etu- ja takakappale, niin tässä on nyt kohta jompikumpi niistä valmiina etu- tai takakappaleista. Eli siinä tehdään lisäyksiä tuossa keskellä. Ja joo, sit pitäisi neuloa se toinen etu- tai takakappale. Ja mä ajattelin, että lopuksi varmaan vasta yhdistän nämä päätien kaitaleet toisiinsa. Mutta tätä nyt innostuin neulomaan. Ja tää tosiaan pitäisi saada tämän kuun aikana valmiiksi, että sillä voisi osallistua siihen Tour de Sweateriin. Ja lahjasta menee vasta sitten siellä keväällä. Mutta katselin, että kun mä oon aikaisemmin tehnyt tälle suvun uusimmalle jäsenelle semmoisen neuletakin, minkä ajattelin nyt antaa jouluna lahjaksi, niin tää on hyvin samanväristä tää ruskea kuin siinä neuletakissa, että ehkä sitten niitä ehtii käyttää yhdessä, koska se neuletakki on noin 1-vuotiaan koko ja tästä nyt sitten tulee varmaan reilu koko sille 1-vuotiaalle, mutta mä ajattelin, että kai se nyt, että kun siellä alla kuitenkin pitää jotain vaatetta, niin tämä on sitten vähän pidempi mekko ensin 1-vuotiaalle ja ne toivottavasti sitten pidemmän aikaa, kun on reilun kokoinen. Ja muut keskeneräiset niin ei ole edistynyt mihinkään siitä, mitä ne on viimeksi olleet, eli muita keskeneräisiä ei ole näytettäväksi ja suunnitelmat on ne samat joululahjasuunnitelmat, mistä on puhunut aikaisemmin. Joihinkin on lankoja katsellut valmiiksi, että voisin aloittaa, mutta en ole niitä vielä aloittanut, niin niistäkään ei sitten sen enempää. Mulla ei ole aikaisemmin tämmöistä kirpparinurkkaa ollut näissä jaksoissa, niin ja tuskin tästä tulee mikään kovin usein toistuva perinne, mutta eilen kun siivoilin kirjahyllyäni ja muutenkin vähän vaatekaappejani, niin ajattelin, että kun siellä on joitakin hyvin vähän käytettyjä neuleita ja joitakin käsityökirjoja, mitä en enää hyllyssäni halua pitää, että tarjoan nyt niitä ensin teille. Mä oon aina
välillä kaikkia näitä kaappien kätköistä löytyneitä mulle tarpeettomia tavaroita tyrkyttänyt Facebookitse kavereille, niin aina välillä niistä jotain meneekin, mutta ajattelin, että nämä käsityöjutut ehkä kannattaisi esitellä tässä, että jos joku teistä kiinnostuisi näistä. Ja voin lähettää sitten kyllä lisää kuvia ja lisätietoja, jos jostakin näistä kiinnostutte. Ja mitään kovin tarkkoja hintoja en ole millekään miettinyt, että ihan voidaan pohtia jotain vaihtoja tai sitten saa ihan rahalla. Ja tietysti, että jos pitää lähettää, niin sitten ne varsinkin tuommoisten kirjojen kohdalla lähetyskustannukset äkkiä nousee aika korkeiksi, koska ne painaa aika paljon ne kirjat. Mutta aloitetaan tästä, minkä vetäsin päälleni. Eli tämä on tämmöinen, tällä hetkellä tämmöinen hihatin, missä on, tää on niin kuin, perusosa on tämmöistä verkkomaista neuletta. Ja sitten näissä hihansuissa, tai tällä hetkellä hihansuissa, on tämmöiset hyvin leveät hihansuut. Tein tämän monta vuotta sitten. Tämä on alun perin huivi, mikä on sitten koottu. Täällä näkyy tossa. Tossa menee sauma. Eli tää oli mulla ihan huivina käytössä. Tää on huivina ollut mulla kerran yksissä häissä. Ja sitten tätä ei ole tullut käytettyä. Ja sitten tää on koottu hihattimeksi, mutta mä en muista, että käytinkö mä tätä sitten edes hihattimena missään. Eli tämän siis voi purkaa tämän sauman ja sitten on taas huivi, missä on hyvin leveät päät ja keskeltä on sitten vähän kapeampi. Mutta tosiaan sen verran leveä oli ja sen verran joustava, että on ollut mulla ihan juhlista tällainen hartioiden peittona. Tämä on 100% puuvillalankaa. Löydän kyllä senkin, että mitä lankaa tämä oli, mutta siis merseroitua puuvillaa ja se on väriltänsä vähän tuommoinen punertavan ruskea nyt näyttää. Tuossa näkyy ehkä paremmin se värisävy. Ja tämä on aika pitkä. Nyt tämä vähän roikkuu mulla tuolla selässä. Eli menee kyllä tällä hihattimenakin isommallekin ihmiselle. Ja mulla nyt on aika paksut käsivarret ja silti tämä menee niistäkin. Ja tosiaan on aika joustava, joustavaa neulosta. Että jos tällainen kiinnostaa, niin ilmoita. Sitten mulla on toinenkin käsityö, mikä on ollut ehkä kerran tai kaksi käytössä. Tämä on sitten virkattu ja se on tämmöinen aika villin oranssi. Näyttää varmaan vähän vielä kirkkaammalta kuin oikeasti onkaan. Mutta kyllä se aika villin oranssi on. Ja tämä oli muistaakseni ihan villalankaa. Ja tosiaan Salomonin solmulla virkattu ja tämä on semmoinen ainakin 1,60 m pitkä ja leveyttä sitten on, riippuu nyt vähän, että miten sitä levitteleekö se. Vähän levitettynä on ainakin 0,5 m, mutta en nyt ehkä ihan 0,5 m silloin, kun sitä ei venyttele. Ja tämän virkkasin, koska tarvitsin oranssia huivia asusteena tiettyyn tilaisuuteen, mutta olen tosiaan ehkä muutaman kerran käyttänyt tätä harteillani koristeena, en niinkään lämmitteenä, vaan koristeena, kun piti olla jotakin oranssia. Ja tämän saa kyllä hyvin edullisesti. Ja tämä on sen verran köykäinen, että tämän voi lähettää kirjassa. Samaten on kyllä muuten tämä hihatin, että molemmat on sen verran köykäisiä, että helposti voi lähettää kirjassakin. Sitten mulla on muutamia kirjoja. Mitenpäin mä näin nyt esittelen? No mä aloitan vaikka noista lehdistä. Nämä on siis askartelulehtiä. Sinä osaat lehtiä vuoden 2005 numerot 1, 2 ja 3 kautta 4. Ja näissä on siis erilaisia askarteluohjeita. Näistä en katsellut mitään suosikkiohjeitani. Mutta jos tykkää askartelusta, niin täällä oli ihan kivoja jonkun verran, muistaakseni jotain. Siis on käytetty luonnonmateriaalia ja olikohan jotain kierrätysjuttujakin. Mutta ihan siis ilmaiseksi saa, mutta toki näissäkin nousee jo postituskulut, jos ne pitää postittaa.
Sitten on Kyllikki Mitrosen ja Maija Niemisen suomalainen myssykirja. Olen tykännyt tästä kirjasta ja jotain tästä neulonutkin, mutta nyt totesin, että ehkä mä en kuitenkaan halua tätä enää hyllyssäni säästää. Virkattuja, neulottuja myssyjä. Mä oon tämän itsekin kirpparilta ostanut. Tämä on ilmestynyt vuonna 1981, että ei ole ihan tuore. Mutta tämä Kyllikki Mitronen on paljonkin tämmöisiä neulekirjoja aikanaansa tehnyt. Täällä on tällä sentään värikuvia jonkun verran. Ja on aika villejäkin malleja, kuten kirjovirkattu lippalakki. Mutta on sitten ihan tämmöisiä perusmalleja myöskin. Tässä on aika paljon ohjeita, että tähän on taas pieneen tilaan pistetty paljon asiaa. Ja jos en sanonut, niin hyvin edullisesti lähtee, eikä paina ihan hirveästi, että voin helposti postittaakin. Mutta sitten mennään näihin vähän painavampiin kirjoihin. Eli Anu Harkin Puikoissa. Tässä on enimmäkseen aika simppeleitä neuleita, aika paljon paksuista langoista, mutta on semmoinen vähän jokaiselle jotakin. Mä muutaman ohjeen täältä valitsin, että mitä voisin näyttää. Eli pääkallopipo ja ruutukaulaliina. Ihan peruspipo pääkallokoristeella ja kaulaliina on sitten tuommoista ruudutettua. Sitten täältä löytyy kyllä yksi ihan neulepuseron ohjekin, kapteeni Haddockin villapaita. Ja tässä on tosiaan aikuisille ja lapsille ja on ihan jotain vauvakokoista ja on jotain neuleita kotiinkin. Sirkustytön show-säärystimet, on tuommoiset lasten säärystimet, missä on paljetteja. Katso, että onko ne nappeja vai paljetteja. Mutta tämmöinen jos kiinnostaa. Tämänkin nyt voi kirjeessä lähettää, mutta tämä jo painaa vähän enemmän. Samaten painaa tämä. Ja tässä ei ole noita kansipapereita. Mun mielestä tässä on ollut joku kansipaperit, mutta niitä ei ollut edes silloin, kun mä oon tämän kirjan ostanut. Ostin tämän joltain toisaalta käsityöihmiseltä, eli Romantic Hand Knits. Ja jos tuossa äskeisessä Puikoissa kirjassa oli aika semmoisia simppeleitä ohjeita, niin tässä on sitten aika paljon pitsineuletta ja käytetty aika paljon ohkaisia lankoja. Tosi kiva selailukirja, mutta tämä ei ehkä kuitenkaan ole ihan se mun tyylinen, että mä tätä koskaan mitään tekisin. Mutta näytän nyt muutamia ohjeita, että tiedätte vähän minkä tyyppistä. Tuossa on tuommoinen neulepusero, missä on vähän tai röyhelökaulus, tai kaksinkertainen toi kaulus, missä on pitsiä. Sitten täällä on neulottuja hameita ja neulottuja mekkoja. On pidempiä ja peittävämpiä mekkoja, mutta on myös sitten tämmöinen melkoisen lyhyt ja melkoisen paljastava. Mutta mun mielestä sekin on kivan näköinen. Että kenelle sopii, niin se on kiva. Sitten täällä on pitkät pitsineuleiset sukat. Ja sitten semmoinen tosi hauska, mutta en tiedä, tuleeko mun ainakaan ikinä tehtyä, niin täällä on muutama neulottu hattu. Tässä on tommonen vähän hillitympi, pienilierinen. Ja sitten on tämmönen vähän leveälierisempi ja isompi hattu. Tosi kivat nämä hattuohjeetkin, mutta ei, vaikka mä kuinka hatuista tykkään, niin en usko, että mun ikinä tulee neulottua hattua. Tämä siis saisi lähteä kiertoon. Ja sitten vielä yksi kirja, mikä mulla on kahtena kappaleena. Eli sen takia, että tämä toinen saisi lähteä kiertoon. En ole tätä
oikeastaan edes avannut, kun tajusin, että mulla on tää jo ennestään kirjahyllyssä. Tykkään tästä kirjasta tosi paljon, mutta tää on sitten ihan kierrätysjuttua, eli silmäpausta sisustukseen uutta vanhoista sukkahousuista. Vähän en nyt huomannutkaan laittaa mitään merkkejä, että mistä ohjeesta täällä erityisesti tykkään. Katsotaan, jos mä löydän äkkiä jonkun hauskan. Enkä ihan kauheasti vääntelisi tätä kirjaa, kun tätä en tosiaan ole muuten avannut. Siinä on tehty tuommoinen koristetyyny sukkahousuista. Tai sukkahousuista rypyttämällä. Tässä täällä oli muuta kivaa. Mä oon tosiaan, kun mulla on tää kirja kahtena kappaleena, niin sen, mikä mulle nyt jää, niin sieltä tehnytkin joskus jotain tommosia kukkaruusukkeita ainakin sukkahousuista. Tässä on sitten tehty taulunkehys, mikä on rypitetty sukkahousua. Ja täällä on pienempiä ja isompia töitä. Tuossa on esimerkiksi tehty kortteihin sukkahousuista tommosia kukkasen näköisiä. Eli tää on tosiaan ihan käyttämätön kirja, en ole edes selaillut. Ja tämänkin saa kirjeeseen kyllä mahtuun. Tää ei paina ihan niin paljon kuin noin kaksi edellistä kirjaa, missä on paksummat kannet. Tässä ei ole tommoset kovat kannet, vaan tämmöiset pehmeämmät. Eli jos joku näistä esittelemistäni kirjoista tai näistä neuleista, tai siis toinen oli virkkuu, ja sinua kiinnostaa, niin laita yksityisviestiä tai kommentoi johonkin, niin katsotaan joku kiva vaihtojuttu. Viime jaksossa mulla oli se ajankohtaista osio ja ajattelin nytkin pitää sellaisen, koska on hyvinkin sekalaisia ajankohtaisia asioita. Enimmäkseen nämä on kyllä päivityksiä niihin asioihin, mistä viime jaksossa puhuin. Ja viimeksi oli vasta tulossa Tampereen käsityömessut, nyt ne on jo menneet. Mä en siellä ollut, mutta messukuulumisia olen kyllä päässyt hyvinkin tuoreeltaan kuuntelemaan, että silloin kun messut aukesi perjantaina, niin mä lähdin perjantaina iltapäivästä Tampereelta kohti Jyväskylää ja samaan bussiin sattui tulemaan muutama vanhempi nainen isojen lankakassien kanssa ja he istui siinä hyvin mun lähellä ja kuulin, kun he puhuu messuista ja tavoistani poiketen menin sitten kyselemään, että millaiset messut oli ja meillä oli sitten hyvin hauskaa siinä. He esitteli kaikkia lankaostoksiaan ja kirjaostoksiaan mulle ja sitten heidän takana istuva nainen, jolla ei ollut lankakassia näkyvissä, niin hänkin sitten osallistui keskusteluun, että hänkin oli ollut Tampereen käsityömessuilla ja siinä sitten pidemmän aikaa juteltiin käsityömessuista ja heidän löydöistänsä siellä, niin pääsin aika lailla tuoreeltaan kuulemaan messukuulumisia, mutta on toki kuullut muutenkin, että mun äiti oli siellä ja sitten on katsellut Instassa ja Ravelryssä ihmisten löytöjä messuilta. Vähän harmittaa edelleen, ettei siellä ollut, mutta toisaalta kun on kuunnellut, että mikä vähän paljon siellä oli, niin ei sitten ihan kauheasti harmitakaan. En tosiaan niitä suuria ihmismassoja oikein meinaa jaksaa enää. Sitten semmoinen asia, minkä mä yleensä aina unohdan sanoa. Aina välillä muistan mainostaa mun omaa yritystä, eli FormAmma. Niin sillä on nettikauppa ja siellä on tämän kuun loppuun saakka tarjous, että jos ostat vähintään 10 €, niin saat tilauksesi ilman postituskuluja. Ja tää liittyy siihen, että mä oon siirtämässä sen nettikaupan toiseen osoitteeseen, niin olisi helpompi siirtää se, jos on vähemmän siirrettävää, niin koita vähän tyhjentää varastoja ja on sinne jotain lisäillyt uusia tarjoustuotteita ja varmaan nyt sitten kun tämän viikon lopussa on Black Friday, niin täytyy varmaan itsekin tehdä vielä joku Black Friday-tarjous sinne. Sitten puhuin siitä, että mun opiskeluihin liittyen Jyväskylän kaupungin kirjastolla on itsenäisyyspäivä viikolla meidän opiskeluryhmä esittelemässä
meidän koulutusta, mutta lähinnä etikettipukeutumista. Eli ollaan siellä maanantaina 4. päivä joulukuuta ennen itsenäisyyspäivää ja sitten heti itsenäisyyspäivän jälkeen torstaina 7. joulukuuta. Ja mä oon siellä silloin 7. joulukuuta ja meillä on esillä siis pukuja. Ja sillä ajatuksella, että mitä sinne presidentin itsenäisyyspäivän vastaanotolle pitäisi pukeutua ja mitä sitten on muita juhlapukuvaihtoehtoja, niin meillä on ihan oikeita pukuja siellä katsottavana ja sitten on, että miten ne pitäisi asustaa ja sitten on myös värien merkitys juhlapukeutumisessa ja sitten sivutaan sitä muutenkin pukeutumisneuvojan työtä ja koulutusta, mutta se pääpaino on siinä etikettiä juhlapukeutumisessa. Mutta sitten siellä voi ilmoittautua myöskin meidän harjoitusasiakkaaksi, eli me aloitetaan keväällä. Nyt en ihan tarkkaa päivää muista, koska se on, mutta sitten kun on vähän valosampaa ja pystyy tekemään värianalyysejäkin, niin aloitetaan siis asiakastyöt, eli meille saa ilmoittautua harjoitusasiakkaaksi ja sinne saa ilmoittautua jo silloin, kun ollaan tätä meidän toimintaa esittelemässä. Eli itsenäisyyspäivä viikolla maanantai ja torstai ja virallisessa ohjelmassa se olikin, että me ollaan siellä illalla 5-8, mutta todennäköisesti ollaan jo aikaisemmin. Sitten heti sen jälkeen on Nokialla kotiseututalolla, eli Hinttalassa joulumarkkinat, tai niitä joulumarkkinoita on useampana viikonloppuna, mutta mä olen siellä silloin itsenäisyyspäivä viikolla tai viikonloppuna lauantaina ja sunnuntaina 9-10 joulukuuta 10-4. Olen myymässä käsitöitäni siellä. Jos satutte olemaan lähistöllä, niin tulkaa katsomaan. Ja Nokiallahan on avattu uusi Prisma, se on ihan siinä vieressä, että jos menette ihmettelemään Nokian uutta Prismaa, niin kannattaa samalla poiketa tien toiselle puolelle, pääsee ihan erilaiseen tunnelmaan. Sitten tulee podcastajien joulukalenteri. Sekin alkaa jo ihan pian, koska se alkaa jo marraskuun puolella ja kestää sitten sinne jouluaaton yli, että kaikki saivat oman jakson tai luukun siihen tehdä. Ja mulla on 18. päivä, joka on, mä en edes muista viikonpäivää, onkohan se maanantai. Mun täytyy sekin jakso tässä pian miettiä, että mitä siinä puhun. Oon kyllä miettinyt etukäteen jotain aiheita, mutta jos on jotakin toiveita, että mitä haluaisit kuulla siinä mun joulukalenteriluukussa, niin saa kertoa, kommentoida johonkin niistä monista paikoista, missä kommentoida voi. Ja se on sen verran lähellä joulua, että mitään varsinaisia käsityöohjeita tuskin enää jaan. Jotain viime hetken lahjavinkkejä voin kertoa. Mulla on joku semmoinen viime hetken höppälahja-idea mielessä, minkä voisin silloin kertoa, jos saan sen siihen mennessä itse tehtyä. Mutta tosiaan saa kertoa, että mitä haluaisin kuulla siinä joulukalenterijaksossa. Sitten se langanostolakkokisa, eli tähänkin tuli siis idea siellä mun Ravelryn keskusteluryhmässä. Mantelimini ehdotti, että aletaanko vuoden alusta langanostolakkokisaan, että tuetaan toisiamme siinä, että ostettaisi lankaa ja sitten heti päätettiin laajentaa tämä, että kaikki muutkin saavat osallistua langan ostolakkokisailuun. Niin tälle on nyt oma keskusteluketju siellä mun Ravel-ryhmässä. Ja siellä on jo ensimmäiset säännöt kirjattu ylös. Siihen vuodenvaihteeseen saakka voi ehdottaa sääntöjä ja sääntötarkennuksia. Ja tarkoitus on siis olla ostamatta lankaa. Ja ainakin mä tarvin siihen jonkun tämmöisen kisan, että vähän niin kuin kisailen muiden kanssa, että kuinka kauan pystyn olemaan ostamatta lankaa ja etten olisi se ensimmäinen, joka sortuu ostamaan lankaa. Ei ole määritelty mitään, kuinka kauan tätä jatketaan. Varmaan jatketaan niin kauan, kun joku mukaan ilmoittautuneista on ostamatta lankaa. Varmaan jossain kohtaa sitten tulee mieleen, että jonkun haluaisi palkita langan ostamattomuudesta tai jos on vaikka ihan
valtavasti käyttänyt lankaa, niin toki siitäkin, mutta en ole vielä sen tarkemmin miettinyt palkintoja. Mutta tosiaan laitan siitäkin keskusteluketjusta linkin tuohon alle. Saa tulla mukavan langan ostolakkoon ja tarkoitus on siellä ketjussa sitten tsempata muita ja kehua itseensä, että kuinka hyvin on ollut ostamatta lankaa. Siinä taisi olla nyt ajankohtaiset asiat. Uusia kaleja ei ole tullut, uusia suomalaisia podcasteja en ole ainakaan minä huomannut, joten ei taida olla muita ajankohtaisia asioita. Tähän loppuun vielä vähän höpinää muusta elämästä, eli jos ei kiinnosta mikään muu kuin käsityö sisältö tässä jaksossa, niin nyt ei ole enää mitään käsityöihin liittyvää jäljellä. Eli voit sen lopettaa katsomisen tähän, jos ei mun muu elämä kiinnosta. Mutta ajattelin tosiaan joku sen sanan sanoa tässä muustakin elämästä. Mä siis opiskelen pukeutumisneuvojaksi Jyväskylän aikuisopistossa, ja nyt viime aikoina se opiskelun ja työn ja kaiken muun elämän yhdistäminen on tuntunut vähän raskaalta. Meillä on koulusta kuitenkin aika paljon kotitehtäviä ja sitten kun mä en pysty siellä olemaan joka kerta oppitunneilla, niin niitä oppitunneilla opiskeltuja asioita pitää opiskella omalla ajalla. Ja niistä meidän kotitehtävistä vaan pieni osa on semmosia kirjoita essee ja valmista esitelmä, mitkä on kuitenkin suht helppoja ja selkeitä tehdä, vaikka nekin aikaa vaatii, mutta sitten meillä on paljon semmoista, me kerätään portfolioita, niin pitää etsiä tietyn tyyppisiä kuvia ja monesta eri aiheesta, ja vaikka se kuulostaa kivalta askartelulta ja semmoista se onkin, mutta sitten kun se lailee lehtiä ja repii niistä kuvia talteen ja sitten alkaa sommittelemaan kuvia, että sopisiko tämä kuva nyt siihen, missä puhutaan vartalotyypeistä vai ehkä tyylisivuille vai johonkin muuhun, vai onko nyt ottanut kuvia, mitkä ei sovi mihinkään, niin se vie yllättävän paljon aikaa. Ja sitten kun sitä ei jaksa ihan hirveän montaa tuntia tehdä yhteenmenoon, että välillä vaan tuntuu kovin raskaalta. Mutta toisaalta etässä nyt on enää monta viikkoa joululomaan ja sitten pääsen tekemään ihan muuta ja sitten pitäisikin päivien jo kirkastua ja keväällä meillä tosiaan alkaa opiskeluissa ne asiakastyöt, niin sitten ei ole ihan niin paljon tätä enää tällaisia kotitehtäviä kuin nyt on. Mutta sen takia, että on tuntunut kovin raskalta ja aikaa vievältä nämä työt ja opiskelut, niin mä oon koittanut karsia kaikkea muuta epäoleellista pois elämästäni ja koittanut olla kotona mahdollisimman paljon, että saisin tehtyä ne niin sanotusti pakolliset jutut, että en ihan kauhean aktiivista sosiaalista elämää ole tässä viime aikoina viettänyt, eikä ole tarkoituskaan viettää. Mutta olen sitten keskittynyt kotona kaikenlaiseen puuhasteluun ja kyllä kotona tehnyt muutakin kuin niitä kotihommia ja töitä ja opiskeluja. Eli mä katsoin semmoisen kapselipuvustosta lyhyen esittelykurssin. Se oli ihan ilmainen, mutta se meni jo ja siellä on nyt alkamassa maksullinen kurssi siitä. Mutta se, joka sitä kurssia pitää, niin esittelee kyllä tätä kapselipuvuston ideaa blogissansa. Ja hänellä on hyvin paljon kaikkea muutakin pukeutumiseen liittyvää asiaa siellä blogissaan. Eli sellainen kuin Caps Look. Laitan linkin alle. Ja muahan se kiinnosti tietysti sen takia, että se on vähän sellaista, mitä mäkin saatan joskus tulevaisuudessa tehdä, kun nyt pukeutumisneuvojaksi opiskelen. Niin en ole ihan varma, koska pääsen seuraavan kerran kuvaamaan, koska tosiaan tässä nyt on aika paljon kaikenlaista puuhaa. Niin opiskelujen kuin töidenkin takia ja sitten sen lähestyvän joulun takia. Mutta mä yritän, että jos mä saisin sillä itsenäisyyspäiväviikolla kuvattua, eli noin parin viikon päästä. Ja sittenhän mun täytyy siellä joulukuun puolivälissä saada kuvattua se Hyviskalin viimeiset arvonnat, koska mun Hyviskal päättyy 15. joulukuuta, niin siellä on sitten kaikki loppuarvonnat jäljellä. Ja sittenhän mulla on se joulukalenterijakso, eli siinä joulukuun puolivälin paikkeilla mun
Joka tapauksessa ainakin täytyy kuvata. Toivottavasti teillä ei ole vielä joulustressiä, eikä tulekaan. Tästä joulustressistä ja sen poistovinkeistä oli Koukuttajan kotut podcastin Ravel-ryhmässä juttua. Mulla ei ole vielä ainakaan joulustressiä, vähän muista asioista stressaa, mutta joulussa ei nyt ole ihan kauheasti mulla huolehdittavaa. Lähinnä se on lahjojen neulomista ja koska niitä ehtii neuloon, mutta ne nyt on semmosia sinänsä ihan kivoja asioita, vaikka ne menisi sinne viime tippaankin. Ja mulla on kuitenkin vielä aikaa neuloa joululahjoja, että kun lähden hyvissä ajoin sinne Itä-Suomeen joulunviettoon, niin siellä metsän keskellä voi hyvin neuloa. Ja sitten, että me vietetään taas joulua kahdessa osassa, niin kaikkien lahjojen ei edes tarvi olla vielä aattona valmiina. Että sekin helpottaa sitä lahjastressiä, jos semmoista potisin. Mutta koittakaa tehdä kivoja asioita. Jos tykkäätte talvesta, niin nyt jopa täällä Turussa on lunta. Eli ne, jotka semmoisesta nauttivat, niin nauttikaa nyt, kun sitä tällä hetkellä on. Ja jos olette niin kuin minä, ettekä nauti talvesta, niin koittakaa pysyä sisällä tekemässä kivoja asioita. Sitä aion minäkin tehdä. Nähdään ensi jaksossa, joka tulee ehkä noin parin viikon sisällä. Moikka!